Joo, se on Santur 90 täällä, eikä tässä spämmää. Sokka. Teen sen Santur kertoo ydin. Niin. Tää on siis Santur kertoo jakso taas ja nyt tämän aiheena olisi semmonen, että mä niin kun jouduin sokkaantua aiheeksi, voi jumalauta. Niin, että se on niin kun mennyt niin kun, ne on mennyt poistamaan muutamia videoita, koska ne oli aika huonoja. Että jos ne esimerkiksi ne kaikki Empires-jaksot on poistettu, niitä ei enää ole. Ja sitten ei mulla sitten ole vielä kun se, että Sokka hommasi sen Modern Warfare 2, että huomenna voi tulla jopa niitten kanssa video. Niin, anteeksi, heittelen kirjaa ympäriinsä. Niin se on niinku noissa tulossa video niitten kanssa. Niin Miken ja ton Sokan kanssa tuli MV2 video. Eli tää oli tämmönen minuutin video, jossa mä kerroin vähän asioista, mitä on tapahtunut. Mä oon Santur 90. Ja muuten videolle kerron vielä, että missä se kuva on. Tänne. Tässä. Puheroulette taustakuva. Saatte katsoa tän. Oi! Eeppisyys. Niin, eli tässä olisi tämmönen, eli on tulossa puheroulette. Näistä kahdesta jätkästä ei ole vielä tietoa, tuleeko. Eli Rampe ja DKL. Mutta Fire on tulossa päivästä riippuen ja MK Gamer on muutenkin. Ja minä tietenkin, koska minä kuvaan. Ja tänne on tulossa yksi salavieras, joka tulee olemaan henkilö, jota saatte kuulla sitten, kun hän tulee sinne mukaan. Hänestä ette kuule sitä ennemmin. Eli itse asiassa tehdään tämmönen homma. Eli mä oon Santur 90. Tää on puherouleten tuleva taustakuva. Tulee olemaan koko ajan siinä sitten, kun video kuvataan. Solissi. Moikka moi.